Keitä ovat nää dupinatorit? Natoreilla skype päällä, hukkis ei käy koskaan siellä. Superinatseista jauhaa, Darkis taas muutostaan pauhaa. KD tahtoo roolin ottaa, Juufi Silentin roolittaa. Sillis vie roolin itselle, antaa senkin Rasvikselle. Keitä on dupinatorit? Darkis, hukkis, nostis, sillis, essu, Rasvis, Rindo ja Vesku, Santouli, Fox ja Vontsu. Skypessä natorien chatissa, Kade on jälleen spämmimässä. Voidi kun sanoo aivan mitä vaan, Jani se silloin vain nauraa. Jani kun läppää pervoa heittää, Unitama voi korvat peittää. Superi hei sun äänesi kiertää, voisit kuulokkeita käyttää.